Pyöritätkö matkailualan yritystä, mutta hoidatko edelleen kaiken Excelissä, sähköposteissa ja irrallisissa järjestelmissä? Ole rehellinen. Tuntuuko se turhauttavalta? Paketithan on hinnoiteltu, mutta todelliset voitot eivät ole selviä. Kassavirta on arvaamaton, tulevaisuuden suunnittelu hankalaa ja tärkeät asiakirjat ovat hajallaan eri järjestelmissä. Ja ne raskaat ERP-ratkaisut, kalliita, monimutkaisia ja usein enemmän vaivaa kuin hyötyä. Et ole yksin. Tämä on monien matkanjärjestäjien ja Destination Management-yritysten arkipäivää. Mutta tärkein kysymys kuuluu, entä jos olisi parempi tapa? Tutustu TourPilotiin, kevyeen mutta tehokkaaseen liiketoiminta-alustaan, joka on suunniteltu erityisesti matkanjärjestäjille ja DMC-yrityksille. Tämä ei ole jälleen yksi geneerinen ERP, se on järjestelmä, joka on rakennettu matkailualan todellisia toimintatapoja varten, ja TourPilotin avulla seuraat paketteja, kustannuksia, puskureita ja katteita reaaliajassa. Näet kannattavuuden ennen myyntiä ja sen jälkeen. Ennustat kassavirtaa luottavaisin mielin, luot ja seuraat laskuja yhdessä paikassa sekä keskität asiakirjat, hyväksynnät ja auditointiketjut yhteen järjestelmään. Ei raskaita käyttöönottoprojekteja, ei turhaa monimutkaisuutta, vain selkeämmät näkymät, paremmat päätökset ja vahvemmat katteet. Olitpa matkanjärjestäjä, DMC tai kasvava matkailualan yritys, TourPilot mukautuu sinuun. Näe liiketoimintasi selkeästi, hallitse kannattavuutta ennakoivasti, toimi luottavaisin mielin. TourPilot, rakennettu matkailualan ammattilaisille, jotka haluavat hallinnan ilman monimutkaisuutta. Vieraile osoitteessa tourpilot.biz.